Vitty mii, uusi videopalvelu. Nyt minäkin olen tänne löytänyt. Mä olen tuossa seurannut muutamia brittiläisiä, tai ainakin läheltä sieltä, Skotlannista ja Irlannista olevia YouTubettajia, jotka on siirtyneet tänne palveluun. Ja ne on sitten kehuneet, että tämä Vitmi on hyvä vaihtoehto YouTubelle, koska kuten heilläkin, niin myös mullakin on pikkuhiljaa alkanut hiiltymään ajatukset siitä, mitä tuo YouTube tekee tällä hetkellä niin käyttäjille kuin katsojille, tai siis videoiden tekijöille ja katsojille. Niin jotain uutta pitäisi löytää, ja Vitmi tosiaankin vaikuttaa melko kivalta. Mä olen tässä nyt tekemässä tämmöistä 2 viikon kokeiluaikaa, millä mä kokeilen itse asiassa pelkästään Microsoftin palveluita, mutta koska Microsoftilla nyt ei ole olemassa enää tuommoista YouTuben kaltaista videopalvelua ja muutenkin, koska mulla on nyt tämmöinen kokeiluvaihe, niin miksei sitten kokeilisi kokonaan uutta videopalvelua. Ja Vidme tosiaan nyt hyppäsi silmille ja olen kuullut siitä tosiaan niitä hyviä arvosteluita tai kehuja, niin mikä jottei lähettäisi testaamaan. Täällä ei hirveästi ilmeisesti suomalaisia vielä ole, joten mä olen ehkä ensimmäisiä, jotka näette tänne tekee ainakin videoita, mutta jos te löydätte mut, niin kertokaa ihmeessä ja kommenteissa, että kuinka pitkä olette olleet täällä ja miten olette viihtyneet Vidme-palvelussa. Toivottavasti tähän tulee jonkunnäköisiä lokalisointisysteemeitä jossain vaiheessa, että katsotaan. Mutta tämä Microsoftin juttu, kun mä selitin, niin se on vähän hassumpi. Mä oon tehnyt tämmöisen haasteen itselläni, että mä 2 viikon aikana testailen nyt pelkästään tätä Microsoftin Windowsin 10. Sitten, miten mä olen tuossa sanojen suusta? Windows 10 testailen. Ja mä yritän selvitä hyvin pitkälle niillä ohjelmilla, mitkä siinä tulee mukana. Outlook, Mail-sovellus ja kaikkea muuta. Ja sitten mulla on myös testissä Facebook ja Messenger. Ja mä tulen Google-maailmasta itse asiassa ja Linuxista. Tämä on aikamoista itse kiduttamista, mutta lisätään siihenkin tämmöinen vähän kivempi puoli tosiaan, että tehdään nämä videosysteemit. Tuosta haasteesta mulla on lisää löytyy osoitteesta www.grandstrom.fi ja siellä sitten kerrotaan tuosta. Ja mä voisin tuohon videon allekin laittaa sitten tietenkin linkin siihen blogikirjoitukseen. Eli sieltä samasta osoitteesta löytyy blogi, jota ylläpidän. Ja sieltä löytyy myöskin sitten nämä kaikki mun YouTube-videot. Ja YouTubesta löytyy Survivor 303 nimellä. Mä yritän tehdä tästä mahdollisimman lyhyen tästä videosta, koska tämä on tuonne esittelyvideo. Tai no ei oikeastaan vielä ole esittelyvideo, mutta on vähän tämmöinen niin kuin ensimmäinen video tähän. Näin mä kokeillaan nyt ihan vähän kaikkea sekaisin. Minkälaista sisältöä mulla tulee tänne kanavaan, niin mielipidevideota ilmeisesti kyllä. Tietotekniikasta erilaisia juttuja. Voitte seurata, mitä mä häärään ja säädän. Ja sitten ihan tavallista V-lokkailua. Semmoista sisältöä olisi tulossa. Mutta joo, toivottavasti löydätte mut. Mä en ole vielä löytänyt hirveästi porukkaa seurattavaksi, mutta eiköhän tää tästä kehity. Nähdään videoilla.